Hei vaan, arvoisat nokialaiset opetusalan ammattilaiset. Mä oon Hanna Niemenpää ja mä oon Harju Niityn koulun apulaisrehtori ja Nokian kaupungilla oppimisen tuen ja OPS-työn vastuurehtori myöskin. Mutta eilisestä marraskuun loppuun mä toimin Parkanossa VT-sivistysjohtajana, joten sen takia nyt videon välityksellä vähän OPS-muutoksista. Lautakunta käsitteli noin 20 paikallista muutosta kesäkuun lautakunnassa, mutta en käy ihan seikkaperäisesti niitä jokaista nyt tässä läpi. Perusteisiin tuli muutosta S1-S2 opetussuunnitelmaan siten, että tavoitteena on, että oppilas siirtyy S2-oppimäärän opiskelusta S1-oppimäärän opiskeluun, kun riittävä suomen kielen taito on saavutettu ja se tukee se S1 sen oppilaan oppimista. Eli oppimäärän vaihdosta on hyvä lähteä sitten keskustelemaan huoltajien kanssa. Ja Anna-Maria Kohtala on näissä asioissa varmasti kaupungissa hyvänä apuna. Se, mitä tässä kannattaa ottaa huomioon tai lähteä tarkastelemaan, että onko siellä luokalla joku oppilas, jolla on S2-oppimäärä, ja voisiko sitten lähteä opiskelemaan S1-oppimäärän mukaisesti. Tavoitteena myöskin vähän vähentää sitten sellaisia roikkumaan jääneitä varmuuden vuoksi S2-statuksella olevien oppilaiden määrää valtakunnallisesti. No sitten valmistavan opetuksen lisäopetus. Nokialla on päätetty, että sitä tarvittaessa järjestetään. Se on tarkoitettu oppilaille, maahanmuuttajataustaisille, jotka eivät ole syntyneet Suomessa, joilla ei ole vielä riittävää suomen peruskielitaitoa tai ruotsin siinä koulun opetuskielessä, tai on puutteellinen vähäinen koulunkäyntihistoria, tai ovat siirtyneet sieltä valmistavasta opetuksesta perusopetukseen sen loppuvaiheessa, niin silloin tulee harkittavaksi tämä lisäopetus. Ja ennen kuin sitä sitten, tai siinä samalla kun sitä lähdetään harkitsemaan, niin sitten mitä on opetuskielen tukiopetus ryhmäkohtaisena tukimuotona, voidaanko sillä jo auttaa riittävästi ja miten sitä pidetään, miten kielitietoista se opetus on ja mitä sitten sillä lisävalolla voidaan saada sitten lisää. No muita OPS-muutoksia. Laaja-alaisen osaamisen paikalliseen painotuksiin tehtiin muutosta. L2 eli kulttuurinen osaaminen, vuorovaikutus ja ilmaisu on tullut kaikkiin pohjaksi. Ja peräkkäisille vuosiluokille alakoulussa on tullut samat painotukset, jotta voidaan sitä kehittymistä siellä ja edistymistä seurata paremmin. Samaan lukuun lisättiin lasten oikeuksista kappale, koska olemme lapsiystävällinen kaupunki ja haluttiin sitä sitten myös niin kuin opetussuunnitelmatasolla tuoda esiin, että miten me ajatellaan lasten oikeuksista, että miten ne on perustana meidän kaikille toiminnalle. Luku 4. Lakimuutoksenkin myötä tärkeäksi noussut liikunnallisen elämäntavan edistäminen. Nokialla mun käsityksen mukaan ollaan hyvässä tilanteessa. Pääosin täällä liikuntaan kannustetaan, kouluissa on toiminnallista oppimista, on taukoliikettä, mutta jos sitä vielä pystyy siellä lisäämään ja teillä lukuvuosisuunnitelmiin nyt ensi vuodelle sitten tästä kirjattukin ja Katri kohta kertoo vielä tarkemmin. Luku 5, kasvatuskeskustelut ja kurinpidollisten keinojen käyttöön liittyen. Se on ollut osana paikallista opetussuunnitelmaa, mutta uudet OPH-ohjeet on nyt ohjannut sitä tarkemmin ja sitä on käsitelty nyt keväällä, saatu kaupunkikohtaisia linjauksia tehty osaksi opiskeluhuoltosuunnitelmaa ja sitten koulukohtaisia tarkennuksia näihin myöskin sitten tehty vielä. Luku 7, siellä on hiukan tehty tarkennusta oppilaan tilapäiseen vapauttamiseen, tehty oppilaskohtaiseen tukeen siirtymisen prosessikaavion päivitys ja nyt sitten aiempi pidennetty oppivelvollisuus jakautuu varhennettuun oppivelvollisuuteen esiopetuksessa ja perusopetuksessa järjestettävään opetukseen oppilaalle oppimiskykyyn vaikuttavan vamman, sairauden tai toimintakyvyn rajoitteen perusteella. Eli käsitemuutoksia ja toki sisältömuutosta myöskin. Tästä sitten Tiia Pauliinalta voi kysellä lisää. Luku 8, opiskeluhuoltosuunnitelma osuus, ja se on tulossa kaupungin verkkosivuille ja löytyy koulujen lukuvuosisuunnitelmista. Eli sitä ei löydy sitä kaupunkikohtaista enää sitten suoraan opetussuunnitelmasta.
Liitteet löytyy meidän opetussuunnitelmasta, joka löytyy sieltä e-perusteista, niin luvusta 14. Ja sinne on nyt sitten uutena tuotu Nokia lukee lukutaitopolku, josta sitten Maarit kertoo tänään tai itse asiassa huomenna teidän koulukohtaisissa vesoissa sitten lisää. Ja ohjaussuunnitelmaan päivitetty siirtymävaiheiden kuvauksia ja kulttuuripolku on myöskin päivitetty. Lisäksi muutoksia on kestävän kehityksen liite, josta sitten ollaan lähdössä tekemään uutta kestävän elämäntavan liitettä. Oppimisen tuen käsikirja ei ole enää OPS-liitteenä, vaan muokkautuvana käsikirjana, ja se on tulossa. Tiia-Pauliina kertoo tästä. Ja hyvinvointisuunnitelmaliite ei löydy enää OPS-liitteenä, vaan kaupungin nettisivuilta. Ja näköjään tuommoiset kysymysmerkit tullut mun nuolieni tilalle tässä kohdassa. No, perusopetukseen valmistavan opetuksen opetussuunnitelma on oma OPSinsa, ja sitä on päivitetty sitten niitä paikallisia osuuksia vastaamaan sitten valtakunnallisia muutoksia, joita on tullut. Ja kaikki kesäkuussa päätetyt muutokset ja lukuvuosisuunnitelmat löytyy sivistyslautakunnan pöytäkirjasta ja sieltä liitteistä niin kuin suoraan ne muutokset, ja sitten muuten opetussuunnitelmasta sitten löytyy nämä kaikki päivitykset. No sitten vähän katsetta vielä enemmän tulevaisuuteen, eli osaamistakuu. Siellä on tavoitteena, että oppilaiden arviointia opinnoissa etenemistä yhtenäistetään siten, että perustaidot voidaan varmistaa jokaiselle oppilaalle. Ja tavoitteena on, että vuosiluokalta toiselle etenemiseen määritellään vähimmäisosaamisen taso oppiaineittain. Säädösten on määrä tulla voimaan vuoden päästä, ja paikallisiin opetussuunnitelmiin muutokset sitten 1.8.28. Paikallista työtä tullaan tekemään sitten yhteistyössä Tampereen seudun kanssa, ja kunnista valitaan edustajia eri oppiaineryhmiin, ja tämä työ on tarkoitus aloittaa vuoden kuluttua. Huhuja ja toiveita sen suuntaisia, että paikallista työtä olisi mahdollisimman vähän tai ei lainkaan. No se lainkaan ei toteudu todennäköisesti, koska meillä on siellä olemassa ne paikalliset, jotka vähintään täytyy sitten siinä kohdassa poistaa. Mutta odotellaan, mitä Opetushallituksesta sitten tarkennuksia tulee. Mun puolesta tässä kohdassa oikein mukavaa vesopäivän jatkoa, ja palataan sitten todennäköisesti joulukuussa asioihin. Kiitos.